No niin, terve meikäläisen nimi on Jontelox ja tervetuloa uuden videon pariin. Nää video aiheena on, että mitä mä tein kesälomalla 2021. Juu, aloitetaan. No, YouTube-videoita tein ja aika paljonkin. Ja pelivideoita ja meni striimiä tein aina 12. heinäkuussa. Ja olin keikalla pitkästä aikaa. Keikalla oli Iivani, keikalla oli pitkästä aikaa. Ja. Mitäs muuta vielä? No, sitten vaan laiskoteltu ja tehty vaan videoita lisää ja ei se mitään muuta. Ei kuljettu kummempaa. TikTok-videoita tuli tuossa alkuheinäkuussa tehty aika paljon. Mut TikTok on nyt lomalla. Ja joo. Kyllä. Kaikkea kivaa tuli tehnyt tänä kesälomalla. Et joo. Kyllä. Tännöstä tuli tehnyt pelailtuu, videoita tehnyt ja ja. Striimiä tehnyt ja TikTok-videoita tehnyt ja mut TikTok on nyt lomalla ja mitäs muuta? Laiskoteltu, syönyt herkkui ja niin. Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro.